Aina pelotellaan immeissä, kun uusia autoja on laitettu, että en niitä pysty korjaamaan, mutta pystynyökään näitä perkeleitä korjaamaan. Jaha, tänään olisi tarkoitus vaihtaa ne takaiskarit tähän Mersuun. Tielläpä meillä osia ois. Joo, eli siinä olisi Monroita. Michaelin Monroita. En raaskina kalleimpaa ostaa, mutta ei nyt halvempaakaan kehänä ottaa. Sitten olisi siinä niitä neitä. Mitä nämä? Alatukivarat. TRV:tä lähti nyt mukaan. Ei ollut halvinta eikä kalleintakaan varmaan. Kyllä me niillä pärjättiin. Ja kyllähän sinne 500 pamahti, että heilahti. Hyh. Jos et ole kanavaa vielä tilana, niin pahan tilaksi. Avittaa eteenpäin. Pitäisiköhän meidän renkkaat tärrätte eestä kuitenkin. Ehkä se vähän mukavampi on tehdä. Upsista. Siinähän meillä tiluja on nyt tehdä. Ja saamaan toiselle puolelle kanssa. Joo, siitäpä toinen irti. Aato-alasta otin osat Iisalmesta. On kyllä paskolin sisään. Pikkusen huokkeamat oli mitä Motonetillä vastaavat tuotteet. Niin tuottaa nyt paikallistakin Virmoa. Vaan kyllähän se viissaa olisi tilata jostain internetsistä. Saisi huomattavasti halvemmalla. Mutta Aato-alassa oli hyllyssä, niin se oli ihan hyvä juttu. Kun tuosta tämä remontti nyt oli tämmönen, että nyt tuli inspiraatio, niin silloin se on tehtävä. Se saattaa äkkiä hävitä. Inspirationit voi kadota. No siitäpä me ruvettaan tolskoon. En tiedä miten tämä tuossa pitäisi tehdä, mutta tehdään nyt jotain. Joo, siellähän se iskarius ois. Tai tuosta ottaa nuo sisälokaarit, mikä tuo vylli onkka. Niin en kokonaan ehkä irrota, mutta pari mutskua tuosta irti. Niin saatais suoda tuosta rautettua sen verran, että sais irti sen tuolta yläpuolelta. Tuolta. Siellä ne kiinnikkeet ois. Tuolla olisi toiset. Kyllä ne sieltä näkyy. Joo, pannaanpa sinne vähän suitsuketta. Valo-ohto. Joo, pannaanpa tuonne vähän olevinna. Taikauskoo pikku. Katsotaan miten ne aakkee. Nuo taittaa niin öljyssä kyllä ollakin. Iskari hoitana tuo öljyämis. Siinä taitaa olla 18. Tuo kanta ja tuolla on torksi. Mikähän liittyy torksi? E14. No sehän lähti. Onko se oikein? On se oikein. No se olisi höplässä. Sitten tuo ylhäältä. Tuoltakaan ne pitäisi nuo lähteä sitten. Ooki.
Pulttikoneellakin voisi tietysti kaiken ajella auki, mutta tehdään nyt käspeli. Eipähän tule ainakaan ihan silmittömästi paskas ajettua. Ellas yksi pulttiloinen. Pulti. Entäs toinen? Nää helppoako tämä aatonlaite. Aina pelotellilla immeissä, kun uusia aatoja on laitettu, että en niitä pysty korjaamaan, mutta pystyn nytkään näitä perkeleitä korjaamaan. Kaksi 211 kanssa oli, että älä osta niin uusi aato. Et sitä pysty korjaamaan. Niin sitä on vaan korjattu sitä äkkiä. Nyt aloitetaan tämän korjailun. Opetella. Sehän se on se juttu. Eihän meillä kiire on, niin mittepä me pulttikoneella rottanut. Paakommaa ihan älyttömän. Toinen punttilainen. Pultti pois. Sitten alapiasta irti. Sittenhän se pitäisi irrotakin varmaan. Eihän nämä on immeisten kassoomia. Minä uskon, että edes jotain osattaisi tehdä itekin tälle aatolle. Sopiiko se lähtemään, kun se on tuo eessä tuo meille tuo tämä. Tuo kun ei jos eessä, niin se sopisi kääntymään. Täytyy tässä ruveta oikeasti nyt jotain vielä tekemään. No kai sinä pois tulet. Tulihan se. Se on siinä. Joo, nämähän ne pitäisi vaihtaa nämä noihin uusiin iskareihin. Vastaavat olisi tämmöiset ollut, missä valaaminen nämä mokkulat, niin oliko 180 € kappale? Rupesin nuukkailemaan. 100 se on halvempi ilman niitä mokkula. Per tuo iskari. En tiedä, kannattiko nyt sijaa sitten. Nämähän olisi jo paikalla. Mutta näin minä ne saa. Pulttikoneella ensin paakutin tuossa sen verran, että se muljahti auki ja sitten siellä on kuusiokolo ja 17 on kanta tuossa tuolla. Suon minä nämä tällä lailla. Kyllä vaihtuu. Ei siinä. Mutta no, pakko oli jossain kohdassa sijasta. Ehkä jos olisi pelkät nuo iskarit ollut, niin olinko ottanut sitten ihan. Ehkä olisi ottanut. Ei olisi tarvinnut, kun nämä voi laittaa tuosta paikalle. Mutta vaihdetaan nyt nämä noihin uusiin. Joo, ja mikrofoni oli äsken jossain missä oli ollutkaan. Niin kato, otta nyt. Suohanko sinne minkälaista iäntä ellässä. Se kai on siinä. Ei kun paikalla. Niin kun tuli pois, niin samoin lailla. Joo, ja sinnepä uutta paikalle. Eihän se kun samalla lailla kuin otti entisen, niin eiku uusi paikalla. Eikä kun yksinpäin kääpi, sillä on semmoiset hyvät ohjainkolot tuonne, niin sen kun vaan sait läjiä ensin työnnettyä, sitten alapia tuonne ja yläpia antoi painua tuonne, niin siinähän se mennä sutkahti. Nyt vaan Pultit kiinni. Niihin niin varmasti ojotti
Jottiin nuo momentit olemassa, mutta laitetaan sillä sopivasti. Nuo nyt on ehjät nuo kaikki, niin mitäpä noita uusimmaa. Jos toki olisi pistänä 100 enemmän per puoli, niin olisi noinen päivinnen kyllä kannattanut ottaa nuo oikein. Mutta helppohan nuo tuonne on toki erikseen niin vaihella. Äijän tiellä antaa mutavellipasko joka puolella. Näkyy, että tällä autolla on ajettu hiekkateillä paljon silloin alakkuun, mitä meillä on. Niin pitäisi nyt pesaasta ja puhistaa. Nyt tullut enemmän niin asfalttiteiden trinsessä. Niin joo, aiko uudet kiinni sinne? Joo, siihenpä toinen potilas pöydälle sitten. Lähtisikö tuo tulla ihan paakuttamalla auki? Vähän niitä näitä tarvis sääliä, näitä vanhoja. Sieltä pääsee. Tää vähän putsata tuolta. Ei kun paikalla. Ja iskaritkat olisi hyvä muutaman kerran painella sitten pohjaa ja ylös. Että siltä nyt ilmaatus olevinnaan jotta. Näin se on aina tehty ja näin se pitää tehdäkin. Kaet. No nuo on kyllä jo mehunsa antana nuo. Vai kun uutta Monroota tilalle. Kyppiähän se olisi myynyt tuo Motonetti. Tosiaan nämä oli jotain 80 kantturilla nämä. Oliko vittu 180 euroa nuo vastaavat kuin nuo pilsteenit ja nämä mokkulat olisi mukana tullut. Sen verran minä nyt halusin sijasta. Aina on sijastettava, jos mahdollista. No jos eivät kestä, niin sitten otetaan uudet. Vaihtahan nuo vaikka vuoden välillä, ei ole niin kummonen vaihdettava. Joo, minä tämän jumppoon ja pumppoon tässä kontiksissa. Sitten tyrkkeen paikalla. Alatukivarretta ja vaihto sitten joku toinen päivä. En enää tänään jaksa. Joo, eikä se sinne kun uusi vuon paikalla. Niin ei näitä tarvitse näköjään kokonaan pois ottaa. Just siinä sopii toimimaan. Nuo pitäisi kanssa putsata ja pesasta nuo kotelon sisuukset. Näkyy sinnekin. Paskoo kertyy. Paska, mikä paska. Mä tämä tuota ala-asentoa. Otapas mietitäänpäs. Noin pitää olla ja tuo. Energia. Eiku. Otapas nyt. Noin. Ja noin. Noin. Sitten se tuona. Älä nyt survoo siltä vielä hyvin. Sinne se männöö hyvästikin. Ei kun meillä on nyt päin persettä. Nyt se männöö. Sinne se männöö. Joo, eikö vaan ruuvit kiinni. Missäs meillä on pultti? Pultti pois. Kumminko painamaan? Noin. Joo, se olisi hyvä kyllä, kun olisi varastotilat, niin saisi tämä ihan rauhoitettua autotalliksi, mutta kun se
ei aina mahdollista. Mitenkäs mä tuossa kohdalle vängättyä? Pitäisi siellä ihan oikeesti. Sais talli ihan tallin asti pitää. Tämä on vähän Mä menen nyt saatana. Sinä siinä. Etkö sinä menis sinne millään? Kun ei ehtois hakatakas. Sais tallin piettyä tallina ja pystyis vähän vaikka rälläköimään ja hitsuumaan. Mutta se nyt ei oo mahdollista. Pannaanpas tuo yläpiä sitten. Se on monen ihmisen tavarat, niin sitä on tavaraa. Sitä kerryttyy vuosien mittaan enemmän ja enemmän. Se on semmoista. No lähtee kyllä ihan hyvin, kun se ohjautuu tuo niin hyvin tuonne paikalle, että ei mitään. Ei tarvii pulttiin kanssa tuhrata se enempää. Tietysti kun kehtos pohjamuovit hommata tähän tai teki semmoista ensin kaikki rapsis helvettiin ja vähän putsalis lattiata ja viskos sinne jotta. Roeskasit jotti mäliit ampus sinne. Niin. Ois hyvä. Ehkä pitempään hyvä. Nyt ei puutu kuin rääkkä. No, minäpä etin rääkän ja kirin nuo tuonne. Sitten meillä on monroit paikalla. No niin, sielläpä monroit nyt paikalla. Monrot on siellä monrot. Joo, ei kun vaan renkaat paikalla ja aato alas ja solaalle. Ja seuraavassa jaksossa vaihdellaan sitten nämä tukivarret. Ei nyt kehto perkele. Samana iltana kaikkia tehdään, niin tehdään nuo toisena iltana sitten nuo. Eli Mersun hommat jatkuu. Joo, laitetaanpas rattaat paikalle. Sitten kai se on siltä osin selvä. Tosiaan vähän tämä hirmu vanha aato on 19. No onhan se jo 7 vuotta vanha. No ei se kyllä uusi ennen ole. Ja vähän tämmönen valmisrupiinenhän se tämäkin aato jo on. Ja kilometriähän nyt on aika paljon. Mutta ihanhan se nyt tietoinen valinta sinänsä oli. Että semmonen hintalapu ja semmoisten yhteissummahan se on. Lapsperhe ja aato, niin kyllähän niihin tahtoo rupia ja ruttua tulla. Toki jos aattoo hieroo niinku kippetä vittua joka päivä hinkkoon, niin kyllä kai ne silloin pysyy aatot kuosissa, mutta en minä ennen semmoisen jaksa ruveta. Aatot on käyttöesineitä, nämä käyttöaatot ainakin. Eri asiasta joku harrasteaato, niin sitähän nyt vois hinkata, kun sitä kippetä heittää, mutta ei nyt mersuja, käyttöaatoja. Toisillehan se on ihan elämäntehtävä, että aato pitää kimalletta ja ei saa olla nuormun nuormua ja ei saa olla likaa hiukkasiakka ja ei saa mikään yhtään repsottaja. Mutta minä nyt en oo ikinä semmonen aattojen kanssa ainakaan. Mutta kukin tyylillä. Toisethan elää siitä, että aato on viimeisen päällä. Aijassakin pölyjä pyyhki, jotta hierovat jotta. Änkehto.
momentti on tässä. En paakota niinku älyttömän. Toki tien sitten vielä käsivarmistuksen. Niin kuin on aina tehnyt. Mutta joo, ei kun aato alas ja käydään koeajulla. Joo, eiköhän tässä pommakin eestä ole tehty töitä. Jotain niin hiostava keli on, vaikka en nyt hirmu kuumakkaan ole. Illalla potkupallo. Portugalin peli taitaa olla. Tai vetää sitä Ronaldo-sukat munnaku jalakka ja huutto helvetisti. Joo, nyt aato alas. On se tämä nosturi niin ihan ykköslaite. Jos mahdollista yhtä, niin suosittelen. Joo, käydään meseillä koeajulla. Taka-iskarit on uudet, niin onko minkälaista muutosta? Onhan siinä nyt varma. Ei ehkä koekelehi siihen malliin, kun välillä teki ihan mersu perkele. Joo, vieläkö siinä akkua on? Tässä tuossa nyt jonkun verran. Aika hupaa akulla. On mikrofonit käytössä. Kuvoo niin helkkaristi. Mutta joo, käy vähän kokeilemassa. Mitenkä täällä ajettiin? Pakkisilmä ja mänäyks. Renkaat on kiritty, toivon mukaan. Tähän linnun paskalle tuollakin. Poutopäivä tullut, niin pitää peistä tämä kyllä. Sisältä vähän pölyjä pyyhkästi. Ja semmoista. Volvo tulloo sieltä. Nyt jopa näkyy. Tuosta otin vähän naapurin pihlajasta, otin vähän oksia pois. Ei tarvitsisi kuin omat aajat leikata ennen. Ois hyvä. Tosiaan ne alapallothan ne on vielä väljät, että sieltä koloke kuuluu, mutta ne myö vaihdetaan kun innostuttu. Joo, se takappia ihan pumppu oli jo, että se koekkelehti aivan karraisesti menemään, mutta nytpä ei koekkelehikka. Pysyttekö ty kyyvissä? Joo, nyt on ökykyytiä kyllä. Perkele. Joo, kylläpä rauhoittu kummasti. Kummasti aato. Ei, no ei sitä ehkä vielä. No ei haittais vaikka ettei niin vaihtaisi iskarit, niin on se aina parempi, mutta ei nyt vielä tähän konkurssiin kaikkea uusita kuitenkaan. Joo, onpa jämäkän tuntunut nyt. On loistava. On kyllä loistava. Joo, eipä siinä. No ajelen kotiin tuossa pikkukiekan ajan ja jatketaan joku päivä sitten sen alatukivarssin kanssa. Eihän se kummonen projekti sekään ole. No, katsotaan nyt kuvataanko vai ei. Onhan niitä tullut vaihdettua noihin muihin meressuihin, Vilimilläkin muistaakseni. Mutta voitaisiin se neitsyysotto pois tältä meressulta. Vaihdella tukivarsia Vilimille. On hyvin kyllä mutki, niin ei nyökkäile yhtä. Joo. Alatukivarret ja sitten kun onko se loppu kessee, taisi olla leema loppu, niin ei kun vaan leemalle. Tuskin tuossa nyt ihmetä. Ihmetä on. Eipä siinä. Palataan asiaan. Meressuilu on mukava, vaikka vähän rahoa männökin.
Mutta kylläpä myös säästettiin niin on jonkun verran ehkä, jos olisi korjaamolle viety osat 500. No ei nyt ihan ehkä saman verran töitä, mutta useampi satainen olisi tullut töitäkin. Että kyllä me nyt säästettiin pitkä pennon. Vittu kun on 600 jo vaahti. Ihan huomaamatta männö. Tää kurvi. Ai kun männöö mutkiin, niin nyt niinku junaa konsan. On hyvä. On kyllä hyvä. Nyt on hyvä. On se Mersu nykyään hyvä. Joo. Ai kun hei.